niin, sitten tuli käytyä tuolla kauppareissuun ja vähän lenkkelyt jatkuu. Ja tässä on nyt tämmönen tehdä lyhyen videon. Se on sitten huomenna tulee se ensiesitys sitten kello 18. Tässä pieni mainostus, niin jonkunlainen video tulee sieltä. Niin kokeilen, testaan tässä samalla vähän nyt vähän paremmalla 4K-laadulla videoa. Tästä ei nyt hirveän pitkää voi tulla, kun se on sitten niin iso tiedosto, mutta tulkaapahan sitten seuraaneen tosiaan huomenna ensi esitys kello 18 ja jonkunlaisen mun pitää tänään se väsätä sitten sinne, varmaan kestää jonkun verran lataa ja sitten katsotaan mitä saanko me siitä hyvää edes. Kai sitä jonkunlainen tulee, mutta tosiaan vähän paremmalla laadulla pitää vielä kokeilla, testailla, että joku lyhyt video, mutta hyvinhän tässä mennyt, mukavasti taas virkistää tämmöistä kävelyt, että tekee hyvää kyllä, että se pikkuhiljaa se kunto kasvaa kyllä, paino putoaa ja tällainen. Mutta pitää vaan se, ettei mene liikaa sitten, tossa kumminkin vähän söinkin tossa pikkasen, niin tästä kun lähtee lenkkeelle, niin pitää olla vähän jotain syötä, ettei sitten kauhean uupumus pientä olla mukana vähän. Tai mä ostin tuolta vähän, se sai pikkasen. Mut joo, ei mitään tosiaan. Keskiviikkona kello 18, tulkaahan paikalle kaikki.